Henrik ja Jari. Enskasti morjesta. Nyt ollaan menossa Iskaripäivä. TTM Factory järjestää yhteensä Helsingin moottorikerhon kanssa niin Pornaissa tämmöisen iskaripäivä, jossa alkuun meillä on vähän teoriaa aamupäivä ja sitten iltapäivällä kuvataan ajamista ja säädetään alusta. ja ilmeisesti kuvataan niinku heidän puolestaan sitä ajamista ja sitten katsotaan niinku sivuprofiilit, miten se käyttäytyy. Ei pelkästään me kuvata, niin, vaan mä luulen, että joo, että siinä mielenkiintoinen sillä sulla on ihan niinku tyhjä taulu sun peettä nyt, että se ei ole vielä lumihankia nähnyt tänä vuonna. Eilen pyöräytin siihen piikit alle että niin saa nähdä miten toi luistaa. Vähän pelonsekaisin tunteja sinne lähetään, että saako sitä päivästä niin paljon irti mitä niinku ajattelis saavan, kun eihän toi kyyti on varmaan jos kolmanneksen siitä viime vuoden lopputalven kyyveistä, niin hyvä on. Ja pystyssä jos pyssyy, niin jees. Että saa nähdä. Että. Joo, mutta ihan mielenkiintoinen. Timo sanoi, että käydään läpi just tämmösiä perusjuttuja, että mitenkä säädetään kesästä talveen ja tehdään siitä nyt jonkunnäköinen kooste, että miten se peetta laitetaan niin talviin. Mutta siis sinällään kyllä aika hyvä, kun se on kesäasetuksessa vielä. Joo. Että tavallaan lähdetään tekemään niinku ihan nollista sitä niinku talvelle. Et sinällään aika mielenkiintoinen, että nyt sitten ammattilainen sen tekee. Et Jari kanssa täällä on vähän aina kuulusteltu ja ihmetelty ja säädetty ja väännetty ja tällainen. Mulla tässä Fantikissa on kyllä niinku 10 kysymystä mielessä. Mä oon sitä ruumannut tässä ees taas ja peräpäästä high speedia ja low speedia vuorotellen kokeiluja. Ja sitten taas se, että mitenkä keulan saisi sen kanssa toimia yhteen. Ja ehkä isompana on se, niin se balanssin hakeminen sitä kautta, että mulla on lyhkäisempi iskari talvella. Että mitenkä sitä nyt sitten, mikä on niin hyvä, että onko se niin nokallaan vai perällään vai mitenkä päin. Niin ja mulla tosiaan on muuten kesääjous vielä kiinni perässä. Joo. Tai mä en tiedä vaihtaako edes kaikki, mutta tuntuu aika moni vaihtamaan pikkusen pehmeämmän jousen talvella. Niin. Mä oon itse huomannut tuon mun Fantikin kanssa, kun mulla on talveksi eri iskari, missä on pehmeämpi simmitys, niin silloin mulla toimii paremmin se, että mä pidän sen samaan jäykemmän jousen myös talvella. Okei. Okay. Toisaalta kun mulla on se pehmeämpi simmitys siellä, niin se vaatii ehkä sen jäykemmän jousen siihen kaveriksi, jotta se pysyy riittävän ylällä ja näin. Okay. Se on mun vaan niinku oma tuntu. Joo. Mut teoriasta me ei varmaan kuvata sen ihmeellisemmin. Ehkä jotain pieni klippi voisi siitä ottaa, mutta aika vähän. Ja sitten varmaan sitten sieltä radan varresta ja kommenteista ja näin poispäin, niin otetaan sitten vähän enemmän ja koostetaan sitten loppuun joku pikku setti sitten, mitä meille jäi tästä käteen koko setistä. Yes. Palataan kohta. Mukaan ja tefloni voi ajaa tästä helasta kokonaan pois. Jos on uusi pyörä, vähän ihan kesäsäädöissä tää peli. Joo. Ja en oo tehnyt mitään, en oo takajousta edes vaihtanut tähän. Keulaputkia en oo tuonut edes läpi. Joo. Eilen 11 aikaa vaihoin nähdä piikkirenkaat, niin Tuli hyvä syy laittaa piikit alle. Kyllä. Tuli kaverilta semmonen, että nyt olisi kyllä syytä lähteä sunkin nyt ajamaan jo pikkuhiljaa. Että. Mitä? 50. Herkistyminen 118. 119. Vähän reilusti myös. Joo. Onks muistissa mitä tästä mahtaisi olla? Antaako tähän 110 vai 110? Joo. 10 milliä ekstraa. Mitä sulla, onks tässä vakio jousi, mitä painoa sulla? Siis nyt on vakio jousi. Joo. Paljon sulla painoa? 86. Joo. No sit sitten painoa. Joo. Hoitetaan ensin sillä ja katsotaan sitten mitä työtä. Ja ajaa ensin. Selvä. Joo. Mikä on? Joo. Tää on ihan kohtuun tuore. No joo, siis ei oo tänne liekuvottanut reikkiä tai ajaa. Siitä vuotinahan tää on. Joo. Hoitas semmosenaan, lähdetään siitä sitten muuttaa, kun saat vähän tuntumaan päästä ajan piikkirenkaalla. Niin. Joo, se voi olla, että vähän vaatii pari kerrosta.
Sano nyt, pelottaako lähteä ajamaan? No vähän semmonen pelon sekaisin tuntee. Se onko polkupyörällä ajaminen, kyllä sen muistaa. Helpot olosuhteet. Kyllä. Lähdetäänpä ajamaan. Lähdetäänkö pellolle käymään aikaa? Mennään vaan. Vähän lämpöstä ottamassa. Kyllä. Muistaa missä kytkinköhän on jarrukahva suurin. Kyllä ne sieltä löytyy. No niin, lähdetään. Lähdetään. Ja taas spoori tänä talvena. No niin, Ja pystyssä hei koko lenkki. koko lenkki. Täydellistä. No helppoa kun se osaa. No kyllä. Tää se vähän kyytiä huutaa vielä. No, Pikkusen mutta. Ja se tästä. joo. Ihan jees. Mites alusta? No siis kun et sä kyytiä nyt oikein, että enemmän keskittyy vaan siihen, että pysyy spoorissa. Että, Joo. mutta ei se tossa vauhdissa ainakaan lähtenyt kiipeämään yli. Ja kyllähän se vähän pehmeämpi saisi ehkä olla tällä vauhdilla ainakin mitä Joo. meni. Mutta meepä säältä, niin katsotaan, että kuinka paljon meillä on ero nyt. Pitkä on ero, mutta kuinka pitkä? No en tiedä. Lähdetään katsomaan. Lähdetään katsomaan. Perhana sammutin pyörän tohon heti lähtösuoralla. Noniin. Otti sillä vai? No kävit Peettaa testaamassa maan fantikkia, miltä tuntui? Joo, hyvältä. Tää on geometrialtaan paremmin nokallaan kuin se mun mielestä. Mitä? Mun mielestä tää on geometrialta paremmin nokallaan. Se on ehkä iso ero, mikä huomaa. Perä on kovaa tässä, keula mun mielestä on ihan hyvä jopa. Se on ihan keulaan kanssa tyytynyt, että perä on ehkä vähän semmonen jämäkkä, mutta aika kiva, että onhan tässä kun nelarissa vääntö on ihan juukelista. Joo. Tää laulaa kivasti tuolta ylhäältä. Ja sit tää on taas niinku pirun kevyt viiat tuolla puitten välissä. Et ei tuossa niinku huomasin, mä tulin sun perässä yhdessä kohdassa, oli semmonen lähtee vähän puskaan niinku ulkokaarteeseen. Niin tän saa kädellä painettua sinne alas. Tällä meinas vähän mennä ulos sieltä. Tää jotenkin asetella niinku valmiiksi mutkaan sinne kääntää. Kyllä, vähän niinku runttasta niin sanotusti. Kesken mutkaa vähän myöhäistä kääntää. No, hauska peli kyllä on tää nelari. Että... Mitäs tykkäsit siitä perästä? Siis ei niin kuin, mun mielestä ei alustassa mitään pahaa sanottavaa. Se kääntyvyys, mä en tiedä onko se ominaisuus vaiko... Niin mun mielestä se on tosta, kun mulla on se lyhkäisempi takaiskari, niin se kääntymisongelma siinä on. Joo. Se voi olla tossa, Timo sanoi äsken, että vois kokeilla, kun mulla on keulassa vähän preloadia laitettu. Niin sen voisi ottaa pois talveksi sieltä ja kokeilla, että auttaisiko se, että menisi alaspäin. Että tossa kun sais perään kuntoon, niin kyllä mä tohon olisin tyytynyt. Mutta kyllähän tässä niinku tunti sen, että niinku selkä suorastaan niinku kiittää tällä ajaessa, vaikka onkin persepenkissä koko ajan. Kyllä. Sillä on aika jees kyllä.
Vetääkö vielä yhdet kiekat ja sitten No vetää vaan yhdet keikat, kyllähän tää ihan hauskaa oli. Otetaanpa vähän videolla, menepäs eeltä niin. No niin, tulee heti suorituspaino. Joo. Hauska peli kyllä. Joo, vähän käytiin ilmassa. Onko se keula enemmänkin, mikä mut heittää sinä ilmaan kuin perään, mutta on semmonen Niin, fiilis. se voi olla joo. Ei se takaa se ei niinku anna ylitä, vaan enemmän kun keula on vähän kovaa, niin sit se niinku Joo, se on ihan totta, kun sit se... ilmaa. Joo. Saako se tosta? Kyllä se niinku liikkuu kumminkin ihan nätisti se keula. Niin kuin tossa sitten. Niin kyllä mä sitä aika paljon avasin nyt. Joo. Sitten siinä tulee taas, jos se keula painuu niinku syvällekin, niin sit taas se mut tuntuuko se missään sillä, että se työntäisi niinku sarvia syli? No ehkä oltiin Hesmukkas. Joo. Tätä klippiä me siinä katseltiin, eli tuohon patikkoon kun mä tulin, niin se lähtee vähän tuossa koko poika ilmaan, niin sitä, että mistä se johtuu, niin se on varmaan tuo keula enemmänkin, mikä siinä vähän liikaa tekee liikettä. No niin. Nyt meillä on päivä päätöksessä iskaripäivä Pornaisissa TTM Factoryn Timon coachaamana ja Mitä jäi käteen? mitä jäi käteen? No toki tossa niin kun tosi hyvä kurssi varmastikin olisi sillä, että varsinkin niin itelle, kun mä en oikein sillä ymmärrä ihan hirveesti noista iskareista ja niiden sitä ihan perussielun maalimaa. Alkuteoria-osuudessa kuitenkin käytiin nyt komponentteja läpi tai oli niinku purettuna iskareita. Se näki vähän, että mitä siellä on sisällä ja se kertoi niistä, mitä ne mikäkin tekee siellä. Että se ehkä itse on pari kertaa vaihtanut öljyt, niin on avannut sen palasiksi, mutta ei samalla tavalla ehkä niinku ymmärrä, että miten ne mikäkin sillä vaikuttaa. Kyllä. Palasken läpityksiä. Niin ja sitten yksi oli semmoinen niinku mielenkiintoinen, että niinku, tuossa takaa, mikä se on takakepissä, niin se säiliö. Niin, että sen niin kun, se liukkaus niin vaikuttaa aika paljon siihen takapumpun toimintaan. Joo. Kun se esitteli sitä kulunutta ja sitten... Niin sehän ei ollut säiliö, vaan oli se sylinteri, missä sulla niin siis se, anteeksi joo. Mäntä tavallaan. Niin se oli aika semmoinen hauska ja se kertoi sen merkityksestä, että se on aika niinku huomattavakin se merkitys siinä, että jos se on kulunut se, niin että miten se perä käyttäytyy. Kyllä. Siinä Timo kuvasi vähän sen ihan puhelimella, mutta hidastettuna kuitenkin niin, ajamista ja
Tietysti porukkaa oli sen verran paljon, niin hirveästi keretty niitä analysoimaan, mutta laittaa ne Dropboxiin sitten kuitenkin. Joo, niin päästään itse varmaan laitetaankin tuohon niin aikaisemmin jo. Joo. Pätkiä. Ehkä Joo. näytille jo vähän se, että minkälaista se meidän ajaminen oli. Ja Joo. no omasta ajamisesta nopeasti sen verran. Ensimmäinen spoori, piikkirenkaat eilen laitettu alle. Pieni jännitystä, mitenköhän siinä spoorissa pysyy, kuinka monta kertaa pihalla. Kaikki voimat menee siihen, kun sitä pyörää nostellaan sieltä pöpeliköstä ylös. Ei kertaakaan. Jari tuossa kommentoi aikaisemmin, että sulla ei vaan ole vauhtia tarpeeksi, mutta en mä nyt voi sanoa, että mä nyt Jarin takarenkasta nuolin siinä koko ajan, mutta oletin, että olisin jäänyt enemmän. Kun se on kumminkin reenannut aika aktiivisesti, vähintään 3 kertaa viikossa. Mä tiedän mitä mä oon reenannut 3 kertaa viikkoa, mutta en ainakaan entoja. Mulla on tämmönen 4 kuukauden breikki, niin siis tosi positiivinen yllätys oli itselle, että pysyi spoorissa ja sillain niin kuin vauhtia oli siihen nähden ihan okosti, että eihän se nyt viime kevään taso ollut läheskään, mutta tähän tilanteeseen nähden tosi hyvin meni oma ajo. Miten sun? No joo, sitä pyörän balanssi-asiaa mä sinne lähdin hakemaan, mutta ehkä mä oon siinä niinku se mitä pystyy noilla säädöillä säätämään, niin on niinku löytänyt oikeastaan maksimi, että perää mä vähän siinä kun analysoitiin, niin päädyin siihen, että high speed on niinku 1,5 kiekkaa mulla auki, kun se on se spoorisimmitys, se kärsii olla näin, se pidättää vähän perään, mutta edelleenkin se jää liian takapainoiseksi mun pyörä, ja sitten jos mä keulasta vähän komppia enemmän auki, niin sit se taas niinku lässähtää vähän kasaa ja sit se kypi ei toimi silloin, jos se on vähän kasassa. Se pitäisi mieluummin pysyä niinku pitkänä. Tää on niinku mun kokemus, mutta se mitä ehkä nyt muutin sitten, niin reboundia vähän nopeutin sitten keulasta. Timon kanssa analysoitiin jälkikäteen videoita ja se heitti tämmöisen vertailun, kun oikealla on hänen husse ja vasemmalla on fantikki ja tästä niin kuin keulan reboundista se meinaa sitä, että kun se on niin nopealla mulla, niin se tekee sen, että kun se osuu näihin patteihin, niin se lähtee keinuttaa tuota pyörää. Eli tuossa näkyy, se lähtee nopeasti avautuu ja sitä kautta pyörä keinuu. Eli mieluummin hitaammalle reboundi ja sitten ne preloadit pois sieltä keulasta. Nyt vastaavasti taas Husqvarna kun lähtee tähän samaan patikkoon, niin se näkee, että kun se on hitaammalla, niin se ei lähde keinuttaa niin pahasti pyörä, vaan se pysyy paremmin tasapainossa etu- ja takapäin. Eli semmonen vertailu. Kääntyi kans tosi hyvin, vaikkakin putkia ei ollut työnnetty läpi, niin kun se oli ihan kesäsetupissa. Joo. Mulla se keulan putkien korkeus ja niin perää vähän tönkkö. Se on aika kovaa sulla. On tosi ikävä sillä, että kyllä niinku tuntuu tuolla niinku luissa, perseluissa niin ihan kiitettävästi, että on nyt ottanut hittiä jostakin. Mutta löysempi jousi siihen, niin se mikä oli viime vuonnakin, niin se mä vaikka sillä päästään jo aikaisen pitkälle. Kyllä. Niin mä en silloin piikkiä oikeastaan tehnyt mitään muuta spooriin kuin löysempi jousi taakse ja säkiä pudotti sieltä. Siinä oli oikeastaan ne muutokset. Ei huono. Beta-hidastuksista tehtiin tämmönen vertailu, eli fantikki ja beta vierekkäin siinä ja nähdään sitä reboundin vaikutusta, eli sen nyt kun se on nopealla henkalla tossa, se menee näihin peräkkäisiin patteihin, se lähtee työnnättää perää ylöspäin. Ja sitten kompensoi sitä vähän seisomalla, mutta takakorkeata tulee. Eli löysän jousen lisäksi niin reboundi vähän hitaamalla ja komppia sitten vastaavasti lisää. Sitten loppukaneettina vielä Jari kertoo, että spoori versus kesäsetuppi. Mitä me tehdään? Takajousi. Joo, takajousi. Kannattaa vaihtaa pehmeämmälle. Timo suositteli myös keulaan pehmeämmät jouset. Riippuu varmaan vähän pyörästä, mutta voi kokeilla myös alkuun ja vaan öljyn määrää laskea siellä. Mutta joustus pehmeämmäksi. Sitten perässä, jos ajaa vakiolla, niin ohjeistus oli, että high speedia avataan ja reboundia laitetaan kiinni. Low speedia ei välttämättä tarvitse niin paljon avata, että keulaputkia monet tuo läpi. Joo, keulaputkia tuo läpi ja sitten keulassa taas oli se, että monesti laitetaan vähän reboundia hitaammalle eli kiinni päin, jolloin se on niinku pysyy paremmin siellä boardissa. Ei muuta kuin näillä hommilla nyt vaan eteenpäin ja nyt kun mullakin on piikkirenkaat alla, niin
ajattelin, että voisin ruveta reenaamaan taas sen, minkä nyt kerkiää ja noin poispäin. Että jos se nyt se yhden kerran viikkoon päästäisi vaikka reenaamaan nyt ja tai pääsisin mukaan reenaamaan Niin. kerran viikkoon, niin se olisi aika siisti juttu. Kyllä. Mut tämmönen oli iskaripäivä. Henrik ja Jari. ensi kasti kuittaa. Moro!